pihakospeleihin ja mä en ole ihan 20 vuotta, tai me ei olla ihan 20 vuotta oltu täällä, mutta ollaan mekin jo aika monta vuotta täällä saatu olla soittamassa. Tänä vuonna meillä on varmaan suurin bändi, mitä meillä on täällä tähän historian aikana ollut, ja vähän eri soittimia. Mä sanon nyt heti aluksi, ketä me ollaan ja mitä me soitetaan, niin teidän ei tarvi miettiä, että onkohan tuo sen lapsi vai sen sisko. Elikkä aloitetaan täältä laidasta, niin täällä on Maija Siipo. Ja sitten täällä toisella puolella on Mirja Kaattari, ja he ovat siskoksia. Sitten tässä meidän esilaulajana on Mari Lindelä, joka on minun siskoni. Ja sitten tuolla bassoa soittaa hänen miehensä Teemu Lindelä. Ja pianoa soittaa Vilma Siljander, joka on myös minun siskoni. Ja kitaraa soittaa Riku Kotieho, joka on sitten meidän veli. Ja sitten meillä on vielä kahunin soittajana Johannes Siljander, joka on Vilman aviomies ja Teemun serkku. Tässä tällainen sukuselvitys näin alkuun. Mä tykkään suvun selvittämisestä, niin kuin huomaatte. Aloitetaan ensimmäisellä laululla, joka on numero 238. Kiitos kun eteesi. Ja lauletaan tämä sillä tavalla, että ensin lauletaan, siinä on kaksi säkeistöä, toivottavasti ainakin kaksi säkeistöä, ja lauletaan sen läpi, ja sitten siinä tulee semmoinen soitinsäkeistö, ja sitten lauletaan loppuun vielä ensimmäinen säkeistö kolmanneksi. Eli 238. Mukana, niin Maija soittaa täällä myös sen lisäksi, että laulaa, niin kellopeliä äskeisessä biisissä jo kuulittekin. Sitten me soitetaan Mirjan kanssa viulua aina silloin tällöin, ja Mirja soittaa myös ukuleleä. Ja loput
Lopussa okay. Sanoin. Loput mä sanoin, no niin hyvä. Eli 94. Seuraavaksi kappale numero 160. Ja siellä viisikielisessä on tässä kohdalla, ehkä lukee jossakin, että esilaulaja ja seurakunta, mutta saatte laulaa koko ajan mukana, jos pysytte sanoissa selvillä siellä. Vähän on välillä semmoisia pitempiä, eikö siis nopeampia vaihtoja, mutta saatte koko ajan laulaa. Eli 160. Thank you.
esitetään teille tämmönen Tommi Kaleniuksen ja Jari Kekäleen tekemä biisi Kruunu ja naulat. Seuraavaksi numero 84, käännä katseesi Jeesukseen. Thank you.
Suomen numero 166. Laulakaa Herralle. Lauletaan laulu 95. Anna.
Saatte nousta seisomaan, jos yhtään takapuolta puuduttaa. Numero 17, yksi nimi ylitse muiden. Thank you.
uskoa, siksi usko minussa. Se sanot yksi maa pian katoaa, toinen tulee mistansa odottaa. Sä kyllä tiedät sen, muukalainen, täällä mä oon kaukainen. En sinilläni sua nähdä saata, tässä mä oon, hoidan haavan. Sä kyllä tiedät sen. Kaiken tahto ihminen, ei mikään riitäkään. Rakasta ja unhoita, niinhän siinä käy. Mikä onkaan kristitty, jolle toivoakaan näy. Mä sanon toinen tie. Numero 236, päivä vain ja hetki kerrallansa. 236. Thank you.
Kristi, rakas taivaan isä, kiitetään sua siitä, että saadaan olla tässä yhdessä ja pyydetään sitä, että sinä itse avaisit sanasi meille, opettaisit meille tässäkin hetkessä jotain sinusta, sinun rakkaudestasi, armostasi. Pyydämme tätä poikasi Jeesuksen nimessä. Amen. Mä luen viime sunnuntain vanhan testamentin tekstin ja täällä on Jesajan kirjasta 66. Ja siellä profeetta kirjoittaa näin. Minä saavun kokoamaan kaikki kansat ja kielet, ja kaikki tulevat ja näkevät kirkkauteni. Ja heidän keskellään minä teen ihmeen, ja heidän joukostaan lähetän eloon jääneitä vieraiden kansojen luo, Tarsisiin, Putiin, Ludiin, Mesekiin, Tubaliin ja Javaniin, kaukaisille saarille ja rannikoille, jotka eivät ole kuulleet minusta puhuttavan, eivätkä nähneet minun kirkkauttani. Nuo, jotka lähtevät, kertovat vieraiden kansojen keskuudessa minun kirkkaudestani. Amen. Jäin pohtimaan viime sunnuntaina, kun sitä saarnaa siellä evankeliumihdessä kuuntelin, niin just tätä, että mitä tarkoittaa olla ensinnäkin lähetetty, mitä tarkoittaa se, että me olemme kutsuttuja ja me olemme lähetettyjä. Ja tästä tuli mieleeni tämä Jumalan palveluksen viimeiset sanat tai jokaisen messun päätössanat, kun pappi sanoi, että lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten. Ja mä muistan ne sanat aika hyvin juuri sen takia, että mä en tiedä mitä te olette muistellut tai ajatellut niistä sanoista, mutta silloin lapsena, kun usein Jumalan palveluksessa kävi vanhempien kanssa, niin ne sanat tarkoitti sitä, että no nyt lopulta on se Jumalan palvelus päättynyt, nyt saa mennä kotiin leikkimään, saa olla taas oma itsensä ja jotenkin siitä pääsee siitä vakavasta Jumalan palveluksen semmoisesta hengestä tai siitä ilmapiiristä. Ja tiesin, että on vielä vähän sen, sitä vapaa-aikaa ennen kuin maanantai-aamuna alkaa koulu. Ja ehkä nykyään niiden sanojen merkitys on jollain tavalla muuttunut paljonkin erilaiseksi. Ja toisaalta ne merkitsevät kyllä vapautta edelleenkin, mutta ne merkitsevät tietyllä tavalla myöskin vastuuta. Ja mä roomalaiskatolisen messun tämmöisinä vaihtoehtoisina päätössanoina pappi voi sanoa myöskin, että menkää rauhassa ja kirkastakaa Jumalaa tai Jumalan elämänne kautta. Kirkastakaa Jumalaa elämänne kautta. Näin siis Jumalan palveluksesta elämään lähtevä ihminen tai niin kuin sieltä ulos lähtevä ihminen on siis lähetetty ihminen. Ja tästä tuleekin se kreikan sana apostoli, apostello, mikä tarkoittaa lähetettyä. Lähtevä ihminen on Jumalan lähettiläs ja siten hänen elämänsä on viides evankeliumin kirja, kuten jotkut Raamatun opettajat opettavat. Ja tätä ajatusta eteenpäin ajatellessani muistui eräs muisto, ei nyt enää niin kaukaa menneisyydestä kuin lapsuudesta, vaan siitä ajasta, kun minut vihittiin papiksi ja sain lahjaksi sellaisen hyvin vanhan huoneen taulun, joka saattaa olla joidenkin pappien seinällä toimistossa tai vaikkapa sakastissa. Ja sen huoneen taulun lopussa on sellaiset sanat, että valmista jokainen saarna, niin kuin se olisi sinulle, että kuulijoillesi viimeinen. Jokaisessa ripissä ripitä oma sydämesi, sillä niin vahvistat itseäsi armossa. Jakaessasi ehtoollista, älä ole vain välikappale, vaan samalla armon aarteen hengellinen osanottaja. Vapahtajasi paimenen sydän, olkoon esikuvasi virassa, ilosi kuorman alla, puolustuksesi tilinteon hetkenä. Sanasi olkoot autuuden siemen ja vaelluksesi tienviittana muille. Sinun rukouksesi saatanan häviö ja kuolemasi uskollisen palvelijan lähtö täältä Herransa iloon. Tällainen huoneentaulun loppu. Ja tietenkin tässä on mainittu monia tärkeitä asioita, joilla sitten
siihen saarnaan tai Jumalan palvelukseen valmistautuva pappi saa pohdiskella. Hän seisoo Jumalan edessä rukoillen ja miettii, mitä hän saarnaa, mitä hän tästä opettaa. Mutta tuossa kaikessa ehkä yksi asia minulle on tullut jotenkin tai vaikeana. Olen ajatellut, että millä tavalla on minun vaellukseni tienviittana muille. Joskus ajattelen, että minun vaellukseni tieviitta osoittaa toisinaan kyllä aivan muualle kuin soisin. Ja tässä samalla muistelen erästä ortodoksiteologian opetusta armosta. Hän opetti, että uskossa kasvaminen ei tarkoitakaan hyveessä kasvamista tai pyhityksessä kasvamista, vaan pikemminkin ihmisen syvempää tuntemista omista heikkouksistaan ja syntisyydestään. Eli mitä voi sanoa, että mitä edistyneempi ihminen on uskon elämässä, sitä syvemmin hän on ymmärtänyt omaa heikkouttaan ja omaa syntisyyttään. Näin siis tienviittana oleminen toisille ei tarkoita erityistä pyhyyttä tai hyveellisyyttä, vaan sitä, että muut ihmiset näkevät papinkin elävän yksin armosta. Ja kun me ajatellaan, että minun elämäni ja sinun elämäsi on se viides evankeliumin kirja, niin on hyvä muistaa, että minkälaisia elämänkohtaloita ne evankeliumit, ne ilonsanoman tekstit sisältää. Ne on kertomuksia siitä, kuinka Jumalan armo koskettaa ja kasvattaa hyvin keskeneräisiä ihmisiä, syntisiä ihmisiä, opetuslapsia, jotka eivät millään tahdo ymmärtää, mistä siitä ilonsanomassa on oikein kysymys. Eli meidän elämämme on se viides ilosanoma siinä mielessä, viides evankeliumi siinä mielessä, että Jumalan armo tulee kirkkaana esille meidän elämämme ja meidän persoonamme heikkouksissa. Me kirkastamme Kristusta siten, että me turvaudumme hänen armoonsa, kun me epäonnistumme elämässämme. Tietenkään tämä ei tarkoita sitä, että me ehdon tahdon saamme satuttaa läheisiämme elämämme valinnoilla. Ei tietenkään. Mutta Jumala kutsuu meitä joka päivä parannukseen siinä tietoisuudessa, että yksikään epäonnistumisemme ei saisi ajaa meitä sellaisen häpeään, joka pakottaa meitä eristäytymään muista ihmisistä pelon takia, sen pelon ja häpeän takia, että me emme ole tarpeeksi hyviä tai että me emme voi enää saada anteeksi. Me olemme tehneet jotain niin kauheaa, että Jumalakaan ei tätä enää voi antaa anteeksi. Armon ytimessä on se sanoma, että Jumala antaa aina anteeksi. Me emme voi yllättää Jumalaa omilla synneillämme. Hän tietää sen, mitä me olemme tehnyt, sen, mitä me teemme tänään ja kaiken sen, mitä meidän tulevaisuudessamme siintääkin. Yksikään meidän virheemme tai erehtymisemme tai epäonnistumisemme ei voi millään tavalla yllättää Jumalaa. Jumala ei voi olla meihin sen takia koskaan pettynyt, koska Jumala tietää etukäteen kaiken, mitä meidän elämässämme eteen tulee. Siksi hänen armon valintansa elämässämme on aina täysin varma. Hän on antanut ainokaisen poikansa meidän puolestamme kuolemaan ja meidän syntimme, meidän kaikki tulevatkin syntimme on täydellisesti sovitettu Jeesuksen ristin verellä. Siihen me voimme aina varmasti luottaa. Mikään ei voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta. Amen.